vielä nyt kuolla. Nyt tulee. Ai drone vai? On ihan paska. On... Tipaa vieläkin äskaks. En mä tiedä, se on vaan ehkä hyvä yksilötaito, mutta se on ihan paska. En mä kahtanut sen sellaisen elementti. Team Deathmatch. Sä voit tos Landerekin niin, ja voit laittaa vaan sun mottoihin kaikki, että pro. Time to work, soldiers! Kesi! Tää on mun aivan paskaa. No, sä kehuit sitä. We're in the lead! Se oli läppää. Sä kehuit sitä hyväks pelaajaks. Mä en ymmärräkään. Trollille heikko jossain. Ei mitään, se on jossain siellä. Tipulle heikko. Ahtaa mua ketsi sulla. Mä roukutin, se on tullut. Ask kaks nipaa. Anna mulle kamo. Satcom uplink enabled. Okei, rokut. Niillä joo, rokuilla. Niillä on rokut. Jos sä saat rukut. Mä näen siellä. Green boxit. Kaks aset maa. Okei, saa nyt. Haki nyt. Mä nadeen sitä. Mä tuun toisen suuntaan. Tää on... mä saan sen. Ei greenissä on kans. Mä sain sen roku. Green box. Niitten... Oh, mä otan sen roku, saa snipataan. No ei vitsi, mua snipataan. Rukut on vieläkin siellä. Vitsi, toi snipa ei oo käyttänyt samassa paikassa koko ajan. Aitaan. Niillä on rokut vielä. Niillä on ossitkin. No mä sain ossia ja... Niin siellä on ollut semmoinen snipaa mun, kun tulee hakemaan. Mä otan snipa, mä otan snipa. Totta, joo mä jätki se heitti sen sun. Ta, niitä mustastiikin. Mä heikko, mä pusken mustalta. Green heitti. Mä oon ihan kuses. Kuolin varmaan tänne. Mun pitää olla omankaan. Sun pitää olla omankaan hitto, kun mä oon yksi, ne kakkosista. On tiimi. Oi, mikä sieltä tuli? Se on vanhatti. Oli petä oma. Ei oo, mä ei saanu sitä. Mä osuin siihen päähän, mut se ei mennä. Tää on aika helppo peli. Jaa, mua snipataan vittu taas. Ei nää mitään hyviä nää vihut. Jokaa keskisellä. Keskisellä nakalla. Teet kakkosesta niin vaan. Jeesi, SF-assa on tuonut, mä sain sen. Mä tuun. Green heikku, mä snipattiin mun pini. Enemy SATCOM spotted. Kammolla on yks joo. Guard dog ready. Miekka, Mansti. Saat sen, hyvä. Mansti oman luona. Mansti oman äkkällä. Mä näen sen. Mä haen snipa. Kesti sillä alla yks. Mä tuun. Hankataan sun selä. Standing by. Friendly hunt. Siinä. Kaks. Yks vanhti. Tässä on yks. Miten se siihen tuli, kun mä näin sen röllillä äskeen? Jäänyt kriini.
Joku tulee varmaan kohta. Rokut on tullu. Mä saan rokut. Oh, kamo, niillä on kamo. Niillä on kamo. Varmu miakka kamo. Ne on jossain siellä lähellä. Niin, mei greeni seikko. Tässä on miakka kamo. Asti! Mä sain Vultruun siitä, tota miakka. Ah, täällä on vielä yks. Mä etin sille vahingossa reikinä. Eiks sulla ollu sitä miekka? Eiks sulla ollu miekkaa? Oli. Miks te tattoo sitä? Sillä oli mauleri. No mut sillä on miekkaa! Ja mä olin sitä paitsi nousi sieltä. Kun se toi reikin nade. Se voi sinne. Onks sulla on sitä vielä? We're winning this fight! Nipan ideas kaks. Satcom uplink enabled. Meidänkin S2. Ja meidän... Joo, meidän S2 ja niiden S2. Okei, mennä meidän S2. Satcom uplink enabled. Meidän S1 miekka on... Miekkasnipa. Joo. Joo. Mä sain snipa. Sammuta. Niiden röllillä snipa. Mene nyt pois siitä. Aa, muu heitti röytynä. Mut mä saan sen. Hyvä. Meidän rölli, vasti. Ei! Musta. Musta snipa. Ei, se veti mua päähän. No mä sain sen. Meidän ei tarvi puskee. Mulla on snipa. Hyvä, oma sain sen. Mulla on snipa. Mä menen miakan. Vansatti. Se on hyvä. Mitä täällä? Heikko. Satcom uplink enabled. Runway heikko. Mä hävin. Mission accomplished. A good day's work. Hyvä. Tää on maha hyvä. Tää spawns läpi, hyvä. Spawns niille.